No hei, juodaan vähän kaljaa ja kuunnellaan musiikkia kaljaa. Nikonin kamera toimii. Toistaan näkee, pystyi ottaa ensistä video, videokuvaa. Vastin ei vaan sopea, mutta laitetaan ne mahtuu. Ohjelma kyllä laitetaan, niin... Painostakaa vähän noin. Varovasti, ei paljon liikaa. Kuunnellaan vähän bassoa. Ei tuu mitään. Ei tuu mitään. Tää on tämmösen kuntoon. Tää on helvetin hyvä. Tästä tulee jotain. Muutenkin kuin sutta. Tästä tulee paperia ulos autolla. Tää on hieno, AP3 soitin. Kannen mä korjasin pikaliimalla. Tässä on tarkkaa kuvaa tulee Nikonin kameralla, jumalauta. Tuommoisiakin tuli sitten. Ihan tosta noin vaan. Ois muuten mennyt romuttamolle. Ei ymmärrä. Ei ymmärrä. AP3 soitin. AP3 soitin ja... Siinä on toinen ja suppari kerran. Pannaan virtaa, niin kansa näkee, että mitä vikaa on. Heti on CD-tä. Ja, oi saatana, joo niin. Tämähän on hyvä kamera, perkele. Niin tostahan se menee. Pannaan paha soimaan, niin on vain 4 tunniksi musiikkia. Tuo vähän soi vähän paremmin. Siinä on merkkien merkki. Aina pärjätty perikkönä. Eihän toi soo vielä mihinkään. No niin, nyt on vasta pahtoa. Tähän aikaan päivästä. Ei haittaa mitään.